Okei, holy shit, tätä en olekaan pitkään aikaan tehnyt, mutta nyt kun kerrankin iskee pieni ikäkärpäinen, niin pakko se kai nyt sitten on takoa, kun rauta on kuumaa. Eli tervetuloa YouTube-yhteiskunta, jäkseksi sitten Sklaani. Pitäisikö mun enää tehdä tuota esittelyä, en tiedä. No mutta täällä kuitenkin ollaan tämmöisessä läpipelumietevideossa. Viimeksihän vammaan kuin tämmöisen tein sitä, ties kuinka monta vuotta se oli yhdestä pelistä, mutta nyt mulla on tässä kasa pelejä, jotka olen viime aikoina, osastaan alkaa tietysti olemaan tosi pitkä aika, koska tämäkin on kytennyt liiankin kauan tämä video, mutta niin vähän niin kuin tällaisia mietteitä ihan vaan tällaisessa nopeassa muodossa, tai no joistakin ei ole paljon sanottavaa, joistakin on vähän enemmän sanottavaa, mutta pyrin, haluan kuitenkin vähän niin kuin tästä asiasta puhua ja samalla ehkä myös tästä tuottaakoon ja muuallekin, koska ajatuksena on, niin on tämä ehkä nyt sitten ruveta myös välillä vähän TikTokkaamaankin. Ja jos joku siitä kiinnostuu, niin nimimerkki on sama, että kai sillä mut sieltä löydä. Mutta niin, otetaanpa vaikka PS Vita-pelistä, mikä meni läpi uloa, ja sitten varmaan ensimmäinen Vita-peli, mikä oli läpäissyt. Tietiä sitten PS4 Go oli niin, mutta Killzone Mercenary. Ja siis tämähän on uskoakseni ainakin niin kuin tähän päivän mennessä viimeiseksi jäänyt Killzone-peli. Ja tästä aikana saatiin, että tämä olisi ollut melkoinen showcase heissi Vitalle, ja no ainakin mitä grafiikoihin tulee, niin se on kyllä hyvin totta. Tää hyvin pitkälti näyttää siltä, että tää voisi olla vahvasti joku PS3-peli ja ainakin kannettavassa muodossa, mikä siihen aikaan oli niin kuin melkoisen vakuuttavaa. Ja pelattavuuskin toimii ihan sillä tavalla, kun niin uskoisin, eikä myöskään mitään näyttömiä touchscreen-gimmikkejä ole tai tämmösiä, mitä voisi pelätä Vita-peliltä mahdollisesti, kuten vaikka just verrattaessa Resistance Burning Skies, siinä piti kanaatteja viskoa kosketusnäyttöä käyttäen. Tässä lähinnä kosketusnäyttöä käytetään vaihtamaan yli, niin asetta tai sitten johonkin näihin tämmöisiin drone-toimintoihin, mitä tästä löytyy, mitä ei ole pakko edes käyttää. Ja silleen takalevyä ei muista siitä taita käyttää jo ollenkaan. Tarinan puolesta tää nyt on semmoista aika perus Killzone huotano PS, kun nimessä on Mercenaries, nämä siis keskittyy tämmöisiin niin kuin palkkasotureihin, jotka niin tekee hommia siellä vähän niin kuin linjojen takana tai tälleen. En tiedä mihin tämä mahtaa sijoittua Killzone timelinella, mutta luulisin, että jonnekin sinne alkuperäisen trilogian tienoille eikä Shadowfallin aikoihin, koska siinähän ei niin kuin ollut enää avointa sotaa, tässä selvästikin vielä on. Kyllä tässä vaan taidettiin tämä selväksi vähän niin kuin, tai puhua vähän niin kuin siitä, että mihin aikaan tämä sijoittuu, mutta ei se nyt enää jäänyt itselleen mieleen, koska Killzoneissa oikeastaan mulla on tarina mennyt ensimmäisen osan jälkeen hyvin pitkälti silleen niin kuin ihan ohi, että en ole siitä pahemmin välittänyt, enkä siitä ole pahemmin saanut oikein selkoakaan. Tämä tarina taas on kanssa semmonen hyvin perinteinen semmonen vähän, koska sanoa, että tehdään perusduunia, on aika odotettavissa oleva backstabi jossain vaiheessa, päätetään tekemään vähän niin kuin päätte sommi toiselle puolelle ja lopulta sitten estämään jotain isompaa katastrofia molempien näiden osapuolten välillä tässä sodassa, eli siis Hellcastien ja ISAan. Ja semmoista, mutta jos nyt vielä löytyy PSP ja on sille halajaa FPS, niin tässä on ainakin hyvä vaihtoehto. Ja tarjoaa myöskin itse asiassa vähän niinku sellaista stealth-toimintaa, koska tässä voi niinku yrittää stealthata monetkin tehtävät. Itse nyt kun on stealthissa niin hyvä, niin useimmiten ne räiskinnäksi meni kuin jotenkin, ja jossakin kohtaa se on välttämätöntä, mutta vaihtoehto nyt kuitenkin löytyy ainakin. Siirrytäänpä itse asiassa vähän reunemmaksi. Sitten semmonen peli, jonka kanssa mulla oli hyvin pitkään erittäin niin paljon on ongelmia saada toimimaan, eli itseasiassa teki näin päin. Elikkä Ratchet & Clank Tools of Destruction, eli Pleikka 3 ensimmäinen Ratchet & Clank-peli. En pelannut tätä silloin aikanaan, koska olin siihen aikaan vielä semmosessa Ratchet & Clank Denialissa, pitäis sanoa, tai no oli siis niinku sitä mieltä, että no halusin Jack & Daxter takaisin, no niitä kun ei tullu. Ja en kokenut näitä silloin varsinaisesti tasolla, jos olisi kutittanut sitä mun tasolla, vaikka itseäni, mikä kyllä oli jo myös katoamassa, niin en koskaan koskenut näihin. No sitten, en ajan myötä, kun alkoi se kunnon keräilijävaihe, niin tuli näitäkin alettua nappailtua. Onko toi oikein sanottu suomalaista? No, ihan sama. Niin, ja tämä ei ollut niistä ensimmäinen, mikä tulee kalle ensimmäinen, mikä olen pelannut läpi, mutta toiseksi vielä harvoja järjestäkään, mikä olen pelannut läpi asti. Ja tosiaan, mulla oli tämän kanssa melkoisia teknisiä haasteita, nimittäin jostain kumman syystä niin tää ei oikein tahtonut pyöriä mutta ehkä kolmosessa, niin mä ostin pärjätä jopa kaksi kappaletta tästä kyseisestä pelistä ja molemmissa sama juttu, että kun oli se niinku, vähän niinku opening tutoriaali pelannut läpi ja sitten kun menit ensimmäiseen tohon niinku kauppaan, joka tuli niin vastaan, niin jos sä sitä kauppaa käytit ja sitten sen jälkeen yritit jatkaa normaalisti, niin ensinnäkin niin kauppaan kun menit, niin musiikki pysähtyi, mikä oli vähän niinku semmonen
oman edes ennen, että okei, nyt tapahtuu, nyt on tapahtunut jotain pahaa. Saatoit tappaa siellä alueella vielä vihollisia normaalisti ja kerätä pultteja ja semmoista, mutta sitten kun sun piti mennä puhumaan hahmolle ja sun piti puhua, että tarina etenis, niin froze. Koko peli jääty. No, sitten jossain vaiheessa, mä olen tässä vaiheessa jo noin vuosi sitten, niin otin sitten tämän pelin hylystä ja ajattelin kokeilla kerran, tuli vihollisesti semmoinen vähän niin kuin obvious ajatus, että mitä jos mä en vaan mene siihen kauppaan? Mitä jos mä nyt vaan annan sen niin kuin asioiden kehittämisen siinä kohtaa vielä olla ja menen vaan eteenpäin? Ja lo and behold, pääsin vihdoin eteenpäin. Sen jälkeen mä olin sit, että okei, nyt mä en tiedä, että mahdotaanko tää vielä miten kauan toimia, että nyt on parasta vetää tää läpi. Ja en nyt sentään yhdeltä istumalta vetänyt, mutta muutamassa päivässä kuitenkin. Ja en nyt tiedä sitten sanoisinko mun lempiretsäänkläkikseni, tietysti kun mä olen pelannut tätä ennen sitä 2016 tullutta tätä niin kuin uusioversio kautta leffa taijin peliä, niin tällä on ehkä silleen vaikeuksia vähän niin kuin sen tähän tarjoamaan spektaakkeliin niin vastata, mutta ei se kyllä kauhean kauas. Kyllä tää oli mietittävä, vaikka muistaakseni ehkä muutamissa kohdissa checkpointien sijoittelussa olisi ollut toivonomisen varaa ja tolleen, mutta ei mitään sen suurempia valituksia. Niin ja tietysti kun tämä on vielä tämmönen hyvin early S3-peli, tähän on vuodelta 2007, niin tässä on vielä siksaksikimmikkejä, kun tässä on semmoinen tornado-asia, jonka sitä tornadoa sä voit liikuttaa siksaksiksi, eli siis sitä ohjaitaan kallistelemalla. Niin ei oikeastaan ole silleen pakollista ja toimii silleen niin rajoitettuna toimintona ihan ok hyvin, että ei niin tässä mitään älyttömiä kimmikkejä ole. Ja sitten oli myös semmoisia jotain kohtia, missä pitää semmoisella liiturilla tai vastaavalla mennä, missä piti muistaakseni ohjata siksaksiksellä, mutta ei siis mitään niin kuin mun hirvittävän paljon tai hirvittävän niin kuin gamebreakkaavaa tai mitään sellaista. Ihan suositeltavaa peli sanoisin. Tietysti jos on S&C Clank, niin tätä on varmastikin jo pelannut luulisin. Ja sitä kovasti sanotaan, että PS3 paras toi S&C Clank olisi Crack in Time, johon en ole vielä koskenut. Mutta tää on vissiin hyvä kakkonen. Jotkut kyllä kai tykkää tästä jopa enemmänkin, en tiedä. Mutta kuitenkin hyvä peli. Suosittelen joka tapauksessa. Ja tässä nyt on hetken tämmönen PS3-rumpa, koska mulla oli vähän aikaa semmonen, että mä en ole pitkään aikaa pelannut PS3 läpi yhtään mitään, joten vedelläänpäs niitä. Ja nytten sitten, ja no yksi tämmönen, mikä sitten mulla tuli vissinkin itseasiassa juuri ton Ratchet & Clankin jälkeen, tämmösen niin kuin pelin, joka oli roikkunut pitkään siellä niin kuin mun backlogissa, niin se oli mua niin kuin kiusannut, mut mun hyvin monellakin tapaa, ja mä tiesin, että se on aikamoisen lyhyt, mitä ainakin siis tulee story-moodiin, ja ajattelin, että no nyt revästään se laastari irti ja kärsitään tämä läpi, nimittäin peli, jonka on yhdessä vaiheessa jo on myin pois, tai harkitsin itseasiassa myyvää, niin pois ei ollut sittenkään myydä tätä pois, vai nyt en muista, koska muistan kyllä yhden pelin tämän niin varsinaisen keräilukauden aikana myydä niin pois, koska en siitä väittänyt vaan jotta se päätyisi takaisin mun niin myöhemmin, mutta Soul Calibur 5. Soul Calibur on ehdottomasti heikoin osa näin, jos ainakin minulta itseltäni kysytään. 3. nykyään mulla on siitä ehkä vähän semmonen niin ja näin fiilis, mutta tämä peli, niin kun, tämä teki niin paljon asioita mun mielestäni niin väärin, että tämä vähän sama kuin tekee 3 aikaa, tehdä tämmösen ison timeskipin, estellä joukon paljon uusia hahmoja, mutta ongelmana vaan on se, että tosi moni niistä hahmoista on vaan tylsempiä ja typerämmän näköisiä ja nerfatumpia versioita vanhoista lempihahmoista, ja muutamatkin lempihahmoista tähän on jäänyt, niitä on nerfattu merkittävästi. Ja ylipäätänsäkin, niin no, tietysti siinä saattaa olla takana mun yhdeltä kaverilta, niin tässä saamani löylytys, mutta tuntuu, että tässä niin kuin tasapainoton niin kuin liikeväistelyn kohdalla oli kanssa niin kuin aivan älytöntä, että jotkuthan oli aivan törkysen liian nopeita. No, mutta tämmöisestä tasapainoa näistä asioista pois lukien, niin tosiaan tämän pelin story, mikä keskittyy 2 uuteen hahmoon, Patroclokseen ja tohon, hetkinen, mikä se toinen hahmon nimi nyt olikaan, Annin, no sitten kuitenkin mun pitäneet itseä tämän jälkeen, mutta hänen liittyy sitten tuohon siskoon onsa, joista sisko on päätynyt vähän niin kuin tätä pahaa Soulage-miekkaa käyttävä Patroclos taas päätyy tätä pyhää Soul Calibur-miekkaa, tai no pyhää ja pyhää, sehän loppujen lopuksi on osa Soulagea sekin, mutta kuitenkin niin kuin ei ainakaan niin paha, tai joskus näkee sen yhtä pahana, mutta en nyt ala selittelemään Soul Caliburin lorea, mutta tämä niin kuin keskittyy niihin kahden ympärille, ja voisiko sanoa, että niin kuin surkeimmat hahmot ovat näin niin kuin omasta näkökulmasta, miten ympärillä lankitaan story mode, niin muutamastakin syystä. Esimerkiksi tämä Pyrha, joka siis tosiaan nyt oli siis se Patrokloksen sisko, niin hän on niin semmonen, niin kuin, että ei tajua, että häntä manipuloidaan, niin kuin semmonen ei älkää satu takaa minua, mutta no sit sillä on myös semmonen vähän niin kuin sadisti, tai se niin kuin pitäisi olla semmonen niin kuin ilkeämpi, kun se joutuu sitten Soul Edgein valtaan yhdessä vaiheessa siinä
tarinaa, mutta sekin vähän on semmoinen, että odotin enemmän kyllä tältä, että se niinku missään vaiheessa ei niinku ole kovinkaan vaikuttava hahmo. Sitten on Pato Oklos, joka vaikuttaa aika melkoisen äräken häntiltä tyypiltä ilman sen kummosempaa syytä siihen. Mutta näiden luonteiden lisäksi, mikä niistä tekee vielä huonoja valintoja, on se, että ne on molemmat tämmösiä niinku kun just kilpimiekka taistelijoita. Ja mä en ole koskaan oikein tykännyt pelata Sofitialla tai Cassandralla, jotka on nämä aikaisemmat niinku mun kilpimiekka hahmot näissä. Ja etenkin muistakseni Patroksen jotkut nämä niinku mun hyökkäys, mä en niinku mistään sieltä löytänyt itselleni mitään kovin miellyttäviä kombo- tai erikoishyökkäyksiä, että en yhtään oikein nauttinut kummallakaan pelaamisesta, ja vain hyvin harvoissa kohtaa storia pääsi pelaamaan muillakin hahmoilla. Tästä pelistä löytyy Matt McMusclesinkin video, että what happened, joka niinku pitäisi kertoa se, että tällä oli aikamoisen niinku rankka kehityshistoria. Tämä alunperin niinku tarinan piti olla pitempi, ja siinä piti niin pystyä pelaamaan useammallakin hahmolla, mutta ajettiin niin vähän aikaa ja niin vähän budjetti, että oli pakko leikata kaikkialta. Ja tässä pelissä muun muassa, mikä on kaikista niinku kummallisinta, on se, että hän tosiaan saa pelata muilla hahmolla niinku yksin peliä, niin kuin minä tykkään pelata tappelupeleissä. Niin arcade-moodi, tai miksi sitä nyt kutsutaankaan, sieltä taitaa tässä joku hienompi nimi, mutta periaatteessa siis sama idea. Niin siinä kun sä pelaat läpi jolla hahmolla, niin sä et saa palkkioksi et mitään, et yhtään mitään, ei minkäänlaista loppuvideota. Ei still-kuvina, ei niin kuin in-game-animaationa, ei pre-rendattuna, ei mitään, ei yhtään mitään, vaan pisteet. Et niinku tarina-aspekti tässä jää niinku vaan tarinamoodin varaan, ja se on niin ohutta ja niin kuin mitään sanomatonta, että joo, ei. En yhtään ihmettä, että tämän jälkeen kesti hyvin kauan, että saatiin Soul Calibur 6, ja no ilmeisesti 6 sitten hän kuitenkin käisi vähän tästä samanlaista Tekkenin varjoon jäämisestä, mistä sarja mun hämmästyksessä niin kun siitä vähän aikaa sitten katsoi jotain videota, että se on aina ollut vähän niin kuin Tekkenin varjossa, vaikka yhdessä vaiheessa Soul Calibur oli niin kuin näin niin kritikoiden mielestä ainakin niin kuin se kaikista paras tappelupeli, mutta Tekken on ainakin ollut sitten se kaikista myyvin aina, että en Soul Calibur on aina joutunut olemaan Tekkenin varjossa. Ja vitosen kohdalla se ehkä näkyy kaikista selviten, ja kutonenkin nyt vissiin saattaa jäädä viimeiseksi Kaliburiksi ainakin vähän tämän aikaan, koska sen myyntimenestys ei ilmeisesti ole ollut mitään kummosta. Mutta jos se Soul Calibur sai haluttaa tutustua, niin on kutonen tietysti kaikista helpoin vaihtoehtona napata, ja mikä tahansa on parempi aloitus kuin tämä. Tästä pysykää kaukana. Sitten peli, joka kanssa niin en muista mikä mut innoitti tähän, kaipa mulla oli jotain tämmöstä niin Open World Destruction Graveä, mutta The Incredible Hulk, The Official Video Game, perustuen siis tähän The Incredible Hulk-elokuvaan, eli toiseen Hulk-elokuvaan, joka huolimatta siitä, että Hulk ei ole saanut solo-elokuvia enää pitkään aikaan, koska ilmeisesti sen oikeudet on vieläkin, tai no en tiedä, voiko sen enää nykyään olla, mutta no siis on kai jotain oikeusjuttuja kuitenkin vieläkin, että leffa-oikeudet ei ole vieläkään kuitenkaan Disney, tai sitten ne vaan kokee, että Hulk ei kanna elokuvaa yksinään, en tiedä, mutta siis niin tämä elokuva lasketaan kuitenkin osaksi Marvel Cinematic Universea, ja tämä tosiaan sitten perustuu siihen, ja tämä on hyvin pitkälti niinku pelilliseltä ominaisuudelta kopioitu muutama vuotta ennen tätä julkaistusta Incredible Hulk Ultimate Destructionista, joka oli Radical Entertainmentin vähän niinku tämmöinen, voisiko sanoa, yritelmä paikata heidän vähän niinku ehkä puutteellisesti jäänyttä Tainin peliään ensimmäiseen Hulk-elokuvaan. Ja yhä edelleen Ultimate Destructionia pidetään ehkä parhaimpana Hulk-pelinä koskaan, ehkä yhdestä parhaimmista supersankaripeleistä, mitä ylipäätänsä on tehty, ja täysin ansaitusti. En ole nyt vähän aikaa sitä pelannut, mutta mitä muistan hän siitä, niin se ehdottomasti kyllä niinku hoodappaisi tänäkin päivänä. Mutta mites sitten tämä? No, tällä on puolensa ja puolensa. Tää on niinku silleen, että pelattavuudelta tosiaan muistuttaa hyvin paljon Ultimate Destructionia, mikä on hyvä, että perus niinku pelaaminen toimii ihan jees, että Hulk tottelee ohjausta, hyppii ja lyö ja tekee autoista itselleen hanskoja niin kuin ole, että taisitkin. Ja muutamiakin niin Hulkin superpahiksia tästä pelistä löytyy, ei pelkästään tämä Abomination. Ja pomotaistelut on jopa ihan silleen jees toteutettu, että ne ei ole semmoista niin kuin joidenkin niin vaatetäidiltä niiden supersankaripelien, kuten Spider-Man-pelien älytöntä häpeltämistä. Mutta sitten kuitenkin tässä on omat ongelmansa. Ensinnäkin siellä oppimismaailmassa ei ole älyttömästi tehtävää, ja sitten en sekin tehtävä, mitä on, tyyli jotkut niin kuin rasettaa tämmöiset haastejutut, niin ne on se hyvin kysynlaiseksi, että miksi sä edes tekisit niitä? Koska sitä kuvitteessa, että tässä olisi joku hahmokehityssysteemi jollain tämmöisellä pisteellä, mitä voisi saada näistä sivutehtävistä ja taidatehtävistä. Ja tässä on hahmokehityssysteemi, joo.
mutta se ei perustu minkäänlaiseen kerättävään valuuttaan tai vastaavaan, vaan se perustuu tiettyihin juttuihin, mitä sä hulkilla teet. Esimerkiksi vaikka saadaksesi jonkun kyvyn, sun pitää heittää noita lyhtypylväitä kiinni seinään tai viskoa vihollisia tai jotain tämmöistä vastaavaa. Ja tässäkin oli just semmonen hemmetin outo juttu, että mä halusin ehdottomasti saada hulkille niinku semmosen kyvyn, että se voisi heilauttaa lyhtypylvästä muutaman kertaan, kun oletuksena se voi heilauttaa vaan kerran ja sitten pitää ottaa vähän niinku uusi kombo, eli yksi uusi heitto, niin mä halusin sille semmosen niinku kombon. Ja no, saadakseni sen, jos mä nyt muistan ihan oikein vielä tässä vaiheessa, mun piti niinku heittää autoja kiinni noiden niinku talojen seiniin. Vähän niinku, mitä tekemistä sillä on sen kanssa, että mä haluan tehokkaammaksi huitoa tuolla lyhtypylväällä. Eikö se haluaisi enemmänkin pitänyt olla vaikka, että tyrmää vaikka 15 sotilasta lyhtypylväällä tai jotain tämmöistä vastaavaa? No ei. Ja muutenkin just tosiaan niinku Hulkin energioita muistaakseni ei saa juuri tässä kehitettyä, että niinku tämmöinen open world ja hahmokehitysaspekti jää hyvin niinku pintapuoliseksi, mutta kyllä tämän hän aika nopeasti rykäsee läpi ja silleen niinku ei mikään niinku mun hirvittävä kokemus, mutta kyllä paljon parempiakin Hulk-pelejä on olemassa, joten kattaa minun pelata Ultimate Destruction ja Bottom Line. Sitten tämmönen peli, mitä olin kanssa niinku pitkään hän kolmosella kuullut niinku paljon tän ennenkin tästä tarina-aspektista, ja nykyään kun olen semmonen, että nautin just videopelien tarinoista, niin halusin sitten nyt tämän lopulta kokea, ja sitten päätin rykästä, että no nyt ruvetaan tätä sitten vetäsemään, ja se kyseinen peli Spec Ops The Line. Ja ne, jotka tietää hän, niin wow. Wow, niinku siis mikä peli. Siis tää on niinku semmonen peli, että jos mä olisin töissä markkinoinnissa, tää olisi aikamoinen painajainen markkinoinnin, niin se vaan mä olin siihen aikaan, koska kaikki, mitä niinku kun tätä peliä katsoo, niin tässä ei näy oikeastaan mitään ihmeistä. Hyvin perus, kolmannen persoonan sotilasreis, niin tää ehkä vähän innovatiivisessa ympäristössä, koska tähän sijoittuu tämmöiseen hiekan hautaa maan kaupunkiin tuolla Dubaalissa, missä se niinku hiekka myöskin on tämmösen niinku ison on kaupungin hukuttanut alleen, ja se johtaa muutamia kertoja, ei kyllä niinkään paljon kuin luulisi, niin tämmösiin niinku mielenkiintoisiin kohtiin, että esimerkiksi vaikka jos sattuu tulitaistoon, niin voit ampua jonkun ikkunan paskaksi, että sieltä tulee hiekkavyöry vihollisten päälle ja hoitelee ne sitä kautta. Mutta itse pelattavuudessa joka tapauksessa ei ole kuitenkaan mitään ihmeistä, että niin perus kolmannen persoonan räsitään kuin melkein vaan olla ja voi. Mutta sitten se tarinapuoli, siis wow. Tää peli menee tarinansa puolesta niinku aikamoisin synkkiin sfääreihin. Mä en valitettavasti muista enää niin tarkkaan. Mä olin miettinyt, että voisin striimata tämä jossain vaiheessa läpi ja vähän niinku näyttää, että millaista kaikkea heavy shittia on. Ja niille, joita se ehkä mahdollisesti kiinnostaa edelleen, niin nyt kannattaa hetkeksi olla kuuntelematta minua. Ehkä noin seuraavat pari minuuttia kenties. Mutta tosiaan, niin mikä tässä on iso teema, on vähän niinku tämä niinku just se sotatilanteen rankkuus, tämä niinku sitä johtuva stressi ja vissiin niinku vähän niinku myös PTSD, anteeksi jos käytän väärää termiä, mutta en tosiaan muista ihan tarkalleen eikä tiedä niin tarkalleen, mutta siis tämä päähenkilö tässä Captain Walker, niin se ei tosiaankaan ole mikään suoraselkäinen suoraviivainen jenkkisankari, joka on aina oikeassa ja tekee aina oikeaa päihittää pahikset, koska varsinkin pelin loppupuolella niin alat hyvin pitkälti kyseenalaista, että mikä tästä niin kuin kaikesta, mitä sä olet nyt kokenut, on edes ollut oikeaa ja mikä kaikki on ollut vaan ton Walkerin päässä. Koska tavoitteena tässä on löytää semmonen niin kuin kun rogueiksi ryhtynyt tämmönen niin kuin kun jenkki unitti tai sen niin kuin johtaja. Ja lopussa taitaa about paljastua, että sitä ei ole koskaan ollutkaan, että se on ei ole ollut pitkään aikaa, että se on ollut kuollut ja Walker on niin kuin kuvitellut kaiken. Tässä on useampi erilainen loppukin, missä jossain Walker niin kuin vähän niin kuin NS murtuu paineen alla ja tekee itsemurhan, jossain sitten taas niin hän vissiin päätyy ottamaan johtonsa tämän niin kuin loikanneen yksikön ja niin edelleen. Ja sitten välissä tässä on muassa on aikamoisen rankka kohtaus, missä Walker käyttää valkoista fosforia, joka on siis semmoista aikaa niin kuin tappavaa, tämmöistä palavaa, syttyvää kemikaalia. Ja luulee pommittamansa sillä hän noita vihollisia, mutta pommittaakin sitten valtavat määrät siviilejä hengiltä. Ja se on yksi niin kuin pelin graafisimpia ja pahimpia kohtaa, kun ne sitten kävelee siinä tajua, että ei helvetti, että mehän pommitettiin nyt ihan viattomia ihmisiä. Ja sitten niin kuin siinäkin kohtaa Walker vielä näyttää, että sillä olisi sen shitti kunnossa ja se yrittää vähän niin kuin koota äijät ja sanoa, niin kuin, että meidän pitää vielä kuitenkin hoitaa tämä meidän homma. Mutta sitten jos loppupuolella, kun ne sen kaksi kaveria, jotka sen mukana kulkee, niin ne alkaa tipahtelemaan, niin muistaakseni molemmat kuolee. Tai ainakin toinen kuolee hyvin selvästi ja toinen sitten jää vähän kysymerkiksi, mutta saakaan hän niistä hallusinaa tietää kaikkea. Tämä niin kuin on just semmoinen, niin kuin, että
niin en nyt tiedä, onko se realistista, mutta tämä kuitenkin just niinku kuvaa sitä, että se siellä sodan keskellä oleminen ja tuollaisessa valtavassa paineessa oleminen ja se, sen niinku hyväksyminen, että sä olit ehkä tehnyt virheen, tehnyt jotain kauheata, ja mitä se voi tehdä ihmiselle. Että tosiaan niinku pelattavuutensa puolesta ei mitään ihmeellistä, mutta tarpeeksi toimiva kuitenkin. Ja sitten just se tarina se kaikki, niin se tekee tästä oikeasti äärimmäisen uniikin kokemuksen. On hyvin hyvin sääli, että tää ei koskaan voinut saada jatkoa tai mitään semmoista vastaavaa, missä oltaisiin voitu kertoa joku uudenlainen tällainen tarina, joskin en tiedä, olisiko se voinut periaatteessa olla edes mahdollista. Mutta joo, siis todella niinku vaikuttava tapaus. Ei tosiaan pelattavuutensa kannalta, mutta kokonaisuutena niin siis wow. Tämä on aika uniikki peli, ei voi muuta sanoa. Ehkä niin kuin jopa liian raskas joillekin, mutta jos tuntuu, että pää kestää, niin kyllä kannattaa kokeilla. Sitten peli, josta mulla ei ole itse asiassa niin paljon sanottavaa, tiedän, yritin vähän niin tällaisen rakentavan niin tällaisen liinan tässä laittaa, että niin kuin niistä, mistä on vähemmän sanottavaa, niin ihmistä on enemmän sanottavaa, mutta niin tuota Mario and Rabbids Kingdom on Battle, eli tämä niin kuin tällainen no, Marion ja näiden Raving Rabbitsien yhteen tuleminen, joka on myös niinku tällainen vähän niin kuin Mario on pistäminen XCOM-tyyppiseen taktiseen ympäristöön. Eli tää on periaatteessa vuoropohjainen taktiikkapeli, missä liikutat yksiköitä vuorotellen vahvan vihollisen kanssa ja yrität sitten eliminoida kaikki viholliset kutakuinkin joka kerta. Tai välillä sitten pitää suojella jotakin toista tai päästä tiettyyn pisteeseen väittämättä ehkä niinkään vihollisista. Mutta sitten kuitenkin just vuoropohjaista taktiikkaa. Ja XCOMin myötä mä rakastuin tämmöisiä peleitä ja mä ajattelin, että tässä voisi olla tämmöinen hauska pieni, mutta mä oikeastaan koin tän ehkä jopa XCOMiakin, ei nyt ehkä vaikeammaksi, mutta tietyllä tapaa turhauttavammaksi. Koska ensinnäkin sulla on aina pelkästään vaan kolme yksikköä, mitkä sä voi ottaa mukaan joukkoon. Se olisi kun XCOMissa mä sitten pystyn kasvattamaan pelin edetessä maksimissaan 5 tai 6. Itse asiassa vaan 5. Vai olisi 6? No, joka tapauksessa. Ja tässä se pysyy joka tapauksessa aina 3, ja sulla on pakko olla aina niin kuin vähintään niin tää yksi rabbitti, että sä et voi pistää niinku koko tiimiä niinku näitä Mario-hahmoja jostain kumman syystä mukaas. Ja sitten mikä mua turhautti hyvin paljon oli se, että etenkin pelin loppupahjalla tuntui, että tää tämmöseen niinku taktikointiin, mihin mä olin XCOMissa tottunut, eli että aina pistetään niinku nämä kaverit suojaa jonkinnäköisen suojan taakse, niin se toteuttaminen oli hyvin vaikeeta, koska ensinnäkin todella monet hyökkäykset vihollisten ja sun omatkin tuhos tosi hyvin helposti ympäristöstä melkein kai ainakin suoja, joten suojan löytäminen ja sitten sieltä ampuminen en samalla vuorolla oli melkeinpä jopa mahdotonta toisinaan. Ja hyvin aina, koska tässä on yksinkertaisesti sitä hommaa niin, että sä oot joko 100% suojassa tai 50%, niin mulla tuntui hyvin usein siltä, että silloin kun noin vihollista oli 50% suojassa, mä en osunut niihin, ja kun mä olin 50% suojassa, ne osui muun. Ja sitten kun niiden ammukset vielä tuhos sen suojan siitä, ja sitten kun vihollisilla oli aina niin paljon enemmän, niin ne pääsi sitten niin kuin mun vaan tulittamaan sitä mun tyyppiä, niin että mä pystyin tekemään asialle oikein mitään. Ja etenkin sitten vikabossi tässä pelissä, niin oli semmonen niin kuin kunnon, että tuntui semmoiselta, että kun lopulta sen voitin, tuntui, että se oli osittain lähinnä tuuria, ja sitä, että se bossi päätti olla käyttämättä sen. En mä pahimpia näitä sweepaus-hyökkäyksiä, mikä sun pitää niin vaikuttaa niin isolle alueelle, että niiltä ei voinut päästä karkuun, kun aineskaan saa vielä samalla vahingoittaa bossia, mikä tietysti on pakko, ja se joskus voittaa. Et mulla jäi tästäkin kyllä negatiivinen maku suuhun loppuun. Onko se mieluummin paljon pelaisin niin XCOMia, vaikka edes kuin monen teen kertaan. Tähän nyt sai jatko-osan useamman vuoden jälkeen, joka ei ilmeisesti menestynyt kovin hyvin, ja no tämän perusteella, vaikka tätä on paljon kehuttu, niin sanoisin kyllä, että niin, jos ei se Spark of Hope ole tästä reippaasti parantunut, niin en kyllä siihen ainakaan itse koskisi. En siis tiedä, onko parannus ollut minkä näköistä, mutta itse en tosiaan tälleen lämmennyt, mikä on kyllä harmi. Että enemmän sanoisin, että pelatkaa XCOMia, vaikka sitä just kaikista kaikenlaisilla helpotuksilla, mitä siihenkin voi saada. Se ei niin kaikista helpommalla vaikeusosalla ei ole mitenkään niin älyttömän paha tai niin älyttömän armoton. Sitten vielä viimeiset pelit, mistä mulla on kaikista eniten sanottavaa, näin ainakin luulisin. Niin ensimmäisenä Middle Earth Shadow of Mordor. Ja ennen kuin joku säikähtää, todennäköisesti eniten lekusta, joka tätä sattuu katsomaan, niin ei. Tämä ei ollut ensimmäinen kerta, kun pelasin tämän pelin läpi, mutta ensimmäinen kerta vuosiin. Ja se johtui siis siitä, että tälle sattui hiljattain olemaan sen tämä DLC-päkki myynnissä tai season pääsi siis. Ja se oli joku 2-3 euroa, niin ajattelin nostaa ja sitten päätin, että jos voin palaisin tämän parin ja katsoisin, että miten en nyt tässä tykkää tänä päivänä, koska aikanaan piti tästä hyvinkin paljon, niin piti monetkin tähän sai joitain Game of the Year-palkintoja, jos en aivan väärin muista.
No, mutta sitten loppujen lopuksi mä en päätynyt pelaamaan oikeastaan yhtäkään niistä DLC:stä, vedin vaan peruskampanjan uudestaan läpi. Ja se johtuu lähinnä siitä, että ihme kyllä, niin monet tästä tämän pelin lisäkampanjajutusta, mitä tähän saa, niin on erillisiä pääkampanjasta. Okei, jonkin kohdalla mä sen ymmärrän, esimerkiksi yksi niistä keskittyy, mä en muista yhtään mikä sen elfihaltijan nimi on, joka tässä posessaa tuon päähenkilön Talionin, mutta on niinku semmoinen, joka kertoo siitä ajasta, kun se oli vielä itse hengissä ja taisteli sitten Sauronia vastaan, yrittäen periaatteessa kyllä itse asiassa vaan vielä Sauronilta vallan, että mikä sankari se ei ollut, mitä olen itse ainakin ymmärtänyt. Ja sitten, mutta sitten oli myös semmoinen Lord of the Hunt, missä semmoisen niin tässä päätarinassa esityneen kääpion kanssa mennään metsästysreissulle, niin sitä ihmettelin, miksei se voinut olla vaan siellä päätarinan sisällä, miksi senkin piti olla semmoinen omansa. Ja kun oli jotenkin siellä ominaa, niin mua ei kiinnostanut niihin koskaan, mutta pääsin tosiaan pelin läpi uudestaan. Että siellä oli muutamia semmoisia niin erikois fightteja, mitkä oli mun mieltäkseni tulleet DLC mukana, ja niistä tein melkein kaikki. Tällä kertaa mä päädyin jopa keräämään kaikki nämä ruunit sun muut vastaan ja tekemään kaikki nämä asehaasteet, mitä en ollut aikaisemmin pitänyt tehdä, vaan osan niistä. Eli pelasin tämän jopa perusteellisemmin läpi, mitä olin aikaisemmin niin tehnyt. Mutta tosiaan sitten niin nämä tämmöiset erikoisjyrkkitappelut, joissa niin on tämmöisiä tehtyjä jyrkkejä, koska tässä se Nemesis-systeemi on se tämän isoja valttia, sanon siitä paljon sanan myöhemmin, mutta nämä niin valmistelut, niin ne oli semmosia aika meh taistelta, mutta tämä yksi oli tosiaan tuntui, että sen sijoitusta ei ollut ihan mietitty loppuun asti, koska se paikka, mihin se tyyppi ilmestyy, niin sillä on mukanaan semmonen niinku posse tai semmonen joukko, mikä pystyy kyllä helposti eliminoimaan vaan nuolilla päähän yksi kerrallaan. Mutta se kun mä olin tappeleen sen kanssa yksi vastaan yksi, siinä oli ihan vieressä niinku semmonen goblin tai niinku yrkkien strongholdi, ja sieltä alkoi vyörymään sitten niinku päälle porukkaa. Ensin sieltä tuli yksi kapteeni, joka spottasi, mutta se mainitsi sen, että hitto, kaksi yhtä aikaa ja iso hordi vielä lisäksi. No, kai tästä vielä selvitään. No sitten kun tuli selväksi, että no joo, muuten ei selvitä turpaa, tulee lähi juoksee karkuun. Toinen kapteeni tulee vastaan, sitten kun pääsen sitä karkuun, vielä kolmaskin tulee vastaan. Ja no sitten tuli myös vähän löydettyä semmoinen niin kuin vähän puute ehkä pelin tekoälyssä, koska juoksin vähän lähiselle Raunio-tornille, kiivesin sinne ylös ja sitten niin kun menin sen niin kun raunioseinän, tai niin sanotaan seinä eikä torni, niin sen toiselle puolelle, niin ne vaan siellä ulkona pyöri yrittäen päästä sisään, mutta niillä ei ole niin hyviä kiipeilyskissä ja ne ei oikein päässeet mihinkään, niin mä sitten vaan kiipesin aina sinne tornin huipulle ja tein sieltä noita stealthy divea niitten niskaan. Onnistui sillä tavalla eliminomaan ehkä yksi tai kaksi kapteenia, mutta sitten lopulta ne saivat mut ja no, se oli sitten siinä. Mutta tosiaan niin kun peistä yleensä, niin tää Nemesis-systeemi tässä on edelleen hieno, eli sehän niin siis tekee niin, että se generoi näitä niinku randomeita kapteeni, joilla on randomit tämmöset niinku luonteenpiirteet, mahdolliset erilaiset heikkoudet, pelot ja sun muut semmoiset. Ja sitten jos joku rivi jörki sut sattuu tappamaan, niin siitäkin generoituu joku semmoinen kapteeni, jolle sitten tulee oma persoonallisuutensa. Että tosiaan niinku tuntuu, että tässä on semmoinen elävä, hengittävä niinku yrkkien tämmöinen yhteiskunta, johon sä pystyt myös vaikuttamaan, koska etenkin myöhemmissä vaiheissa pelejä, kun saat tämän kyvyn kun niinkun possessata saada niinkun aivopestä näitä niinku örkkejä sun puolelle, sä voit vaikka kikkailla silleen, että aivopeset jotkut kapteenit, jotka on jonkun sotapäällikön noita henkivartijoita, kun meet kohtaan niin sotapäällikön, niin käsket niitten käymäänkin ja sitten sen kimppuun, ja sitten kun niistä jostakusta tulee sotapäällikkö, niin se on vähän niinku sun mun taskussasi joihinkin isompiin fightteihin, joita tässä pelissä tulee vastaan muutaman kerran. Ja sitten en myös, jos niinku joku näistä kapteenista tai rivityypästä susta niinku tappaa, ja kun sä näet ne seuraavan kerran, ne vähän niinku tunnistaa sut uudestaan, ja sitten jos sä tapaat ne saattaa tulla takaisin, ja sitten loppupuolella peliä on myös semmoinen niinku mun kohta, missä sun niinku tämä isoin vihollisesi, sun just tämä niinku Nemesis, joka kanssa sä olet taistellut useamman kerran, joka on tappanut sut ehkä useimmiten, joka sä olet tappanut ehkä useimmiten, tulee vielä takaisin ja se pitää kohdata. Ja itselläni kyllä tässä kohdassa kävi semmoinen, että mä en muista miten se ensimmäinen meni, en todellakaan, mutta tässä se meni vähän kummallisesti, koska mulla kehitti tosiaan semmonen mun oma Nemesis, se nyt ei ollut ainoa, joka mut tappoi, mutta se mut tappoi useimmiten. Ja mä myös tapoin sitä muutaman kerran, ja aina kun se tuli takaisin, niin sillä oli vähän enemmän arpia naamassa. Mutta viimeisimmän kerran, kun mä sen kohtasin, mä räjäytin sen pään paskaksi, vähän niin kuin siis sille, että kun aikaisemmin myös yleensä ne tulee takaisin, ne on niin kuin se, että ne on kuolleet johonkin perusmiekaniskuun tai nuoleen, tai johonkin tommosia, vähän niin kuin, että you can argue, että se ei kuollutkaan, mutta jos sun pää räjähtää, niin siitä on vähän paatua takaisin, mutta se silti vaan tuli. Et se oli vähän niin kuin semmoinen, että siellä oli kyllä jäljellä muita, jotka oli mut tappaneet, että ne olisi voinut tänne tuoda, tietysti noi tappaneet mut vaan kerran tämä useamman kerran, mutta vähän niin kuin sille, että mä luulin kyllä, että jos se pää lentää irti tai just pää räjähtää, niin sitten ne ei voi tulla enää takaisin, että mä en usko mitään niin kuin taikuutta siihen niin kuin liittyy, mutta näköjään I was wrong tai niin kuin silleen. Mutta edelleen tämä oli kyllä tosi viihdyttävä peli, että ainoa oikeastaan niinku kritiikit, mitä mulla on se, että
siellä avoimessa maailmassa saisi olla ehkä vähän enemmän tekemistä kuitenkin. Ja sitten myös se, että niin isoja joukkoja vastaan taisteluun ei tarvita niin hirveästi niitä työkaluja, että mitä niinku massa semmosia hyökkäyksiä. Siellä on semmonen massastunnaus kyllä löytyy, mutta sitten niin kuin muita tämmösiä niin kuin kunnon kontrollimetodeja hordia vastaan taisteluun ei saa. Ennen kuin ehkä sitten, kun sulla on kyky niin kuin aivopestä brändätä näitä örkkejä kesken taistelun, sitten sillä voi kääntää tidin, mutta muuta vähän niin kuin ehkä jotain semmoista massa-eliminointia noihin vihollisiin olisi kaivannut. Ja sitten viimeiset bossit on kyllä kanssa aika naurettavia, että kun tässä on toi Tower of Sauron, on Hammer of Sauron ja Black Hand of Sauron, jotka on niin kuin näitä niin kuin pääpaikseja tässä. Niistä tämä ensimmäinen eli Hammer of Sauron, se on ihan ok boss fight, että sun pitää niin kuin periaatteessa tappaa sen ympäriltä yrkkiä ja sitten saada käyttöön näitä niin kuin erikois-executioneita, koska vaan ne toimii tää hammeriin. Et se on ihan jees, mutta sitten Tower of Sauron, sen sä niinku stealth killaat muutaman kerran, kun sä teet itsestä jotain klooneja, ja sitten kun niitä tappaa tarpeeksi, niin se on vaan siinä. Ja Black Hand of Sauron sitten jotenkin, tai se yrittää viedä sitä Elfheng-henkeä Talionin sisältä, ja sitten se muuttuu hetkellisesti itse Sauroniksi, ja sitten se fight on vaan semmonen muutaman hetken quick time eventti, ja that's it. Niin kuin, jos luuli, että Sauronin niin kaatuminen siihen, että sieltä leikattiin sormet irti ja se sormus sattui lentää sen kädessä ja sitten se äijä räjähtää, oli säälittävää, niin se, tää on sitten vieläkin säälittävämpää. Mutta kuitenkin ihan suos, tätä on peli yhä tänäkin päivänä. Kannattaa kokeilla. No niin, jatketaan töitten jälkeen. Tämä homma loppuun jouduin tämän kuvaamaan tässä iloinen loppuun, kun tuli töitä tuossa välissä piti siellä käydä. Ja palta itse asiassa vielä ihan hetkeksi tämä Shadow of Mordorin nimittäin. Jokuhan saattaa miettiä, että kun tässä on niin siisti systeemi liittuu, että vihollisilla on oma hierarkiansa, ne muistaa kohtaamiset sun kanssasi ja niin edelleen, jos tämä nemesis-systeemi, niin miksi me ollaan nähty sitä enemmän? Valitettavasti vastaus on se, että tämä peli julkaisija Warner Brothers on patentoinut tämän kyseisen systeemin, eli sitä ei voida käyttää niin kuin peleissä heidän julkaisemisensa pelien ulkopuolella, ja tähän mennessä sitä on käyttänyt vaan tämä Shadow of Mordor jatkossa Shadow of War, että eivät hekään sillä ole paljoa tehneet edes. Ja mä en yhtään tiedä, että onko kyseessä joku samantyyppinen patentti kuin esimerkiksi Microsoftillahan on patentti siitä, että miten toi Halo Master Chief Collection tai Halo Anniversary ja sitten Master Chief Collectionissa sekä Anniversary että Halo 2, niin vaihtaa näitä grafiikoita, kun niissä voi painaa nappia ja grafiikat vaihtuu uudesta vanhaa ja toisin päin niin kuin ihan saman tien. Ja sehän on muissakin peleissä se ominaisuus, jotenkin Microsoft on patentoinut semmoisen joku tietyn tekniikan tavan, miten se niinku tehdään, niin mä en niinku tiedä, miten niinku tiukka se Nemesis-systeemi tämä patentti on, että onko se just niinku sille, että minkälaista vastaavaa ei voi olla, vai onko se vaan joku tietyt jutut siinä, vai miten se niinku mahtaa olla, mutta joka tavalla ikävä kyllä sitä ei nähdä kovinkaan paljon näiden muiden pelien ulkopuolella, tai näiden niinku Warner Brothersin pelien ulkopuolella, vaikka se hemmetin hieno systeemi ei olisi. Eivätkä hekään sitä ole edes käyttäneet niin paljon, vaikka se niin kehuttu ja hieno idea näissä peleissä olikin. Sitten peleistä mulla ei ole loppujen lopuksi paljon hyvää sanottavaa, joka oli yksi negatiivisimmista läpivelukokemuksista, mitä mulla oli vähän aikaan. Eli Crash Bandicoot 4, It's About Time. Siis, no, jos auttaisi jostain näin hyvästä kuitenkin ensiksi. Eli ensinnäkin tää pelihän on niin kuin näyttää käsillä. Hahmot näyttää käsillä, niin hän on käynyt läpi pienenmuotoisen redesignin ja tolleen, mutta niin grafiikka on periaatteessa, tai siis on hyvän näköistä, mä en multa huono kysyä, mä oon tosi huono arvioimaan grafiikoita, mutta hyvän näköinen peli kuitenkin, jos tosiaan hahmomodellit on hyvän näköisiä, tietysti hyvin niin kuin päivitettyjä ja näyttelijä huumori sinänsä toi. Oli, ja ylipäätänsä, että saatiin uusi Crash-peli on hemmetin hieno juttu, mutta sitä tässä on niin paljon kaikenlaista, mikä on ainakin mulle itselleni vaan pilaa tämän koko pelin. Ja mä ennemminkin kutsusin Wrath of Cortex ja Crash Neolis kuin tätä huomattavasti niin kuin mieluummin. Ensin ennäkin, mikä tässä on ongelmana, on se, että mun mielestäni vaikka kontrollit periaatteessa toimii, niissä on paljon semmosia pikkujuttuja, mitkä ärsyttää varsinkin, kun pelaa semmosella vanhojen Crashien mentaliteetilla. Ensinnäkin slide hyppyn tuntuu on tosi outo, se niin ei anna sulle yhtään niin kuin sitä niin kuin samanlaista nopeutta, mutta tämä pituutta siihen hyppyyn, kun sanottaisiin, siihen tietysti voi tottua, mutta sen vaan tuntuu niin kuin oudolta. Ja hypyissä ylipäätänsä muutenkaan ole hirveästi niin kuin painoa tai tuntua. Tässä niin kuin kovasti kehuttiin sitä, että hahmon alapuolelle ilmestyi sellainen rinkula, missä sä niin kuin näet, että mihin hahmo laskeutuu, mutta
musta vähän tuntuu, että sitä ei tehty sen takia, että se olisi pelaajaystävällistä, vaan sen takia, että nämä tyypit pelaajat tai niinku pelitekijät itsekin tajus, että hypyissä niinku ei ole minkäänlaista tuntua. Että mä kun yritin hyppiä tässä niinku samanlaisella tuntumalla, kun mä pystyn hyppimään varsinaisen käspeleissä, eli että mä kutakuinkin ihan avaan nappeja painamalla, mä tiedän, että joo, tonne se nyt menee, kun mä painan näin ja näin paljon, ja tonne se menee, kun mä painan näin ja näin paljon, niinku, siis just semmoinen vaan tuntuma. Niin tässä, kun mä yritin sillä tuntumaan hyppiä, niin se meni ihan pieleen. Sitten kun mä tulin, yritin niinku katsella sitä ympyrää siellä sen alla, niin se meni siihen, mä tuntin sitä vaan siinä, ja sitten niinku kaikki se ilo, se tunne siitä hyppimisessä, ja sitä meni niinku siinä saman tien. Mutta sitten, se kaikis, mistä pahin juttu tässä pelissä, tai itse asiassa eipä saa puhuta siitä vielä, vaan sitten vielä muutamia pikkujuttuja, nimittäin tässä niin pelissähän sitten, niin sen sijaan, että olisi ollut poveruppeja, niin kuin tuossa Cash 3 tyyliä nyt myös Reto Cortexissa, niin tuplahyppy sulla on kyllä vakiona, mikä on tosi hyvä juttu. Mutta sitten niin kuin muut poveruppeja on semmosia väliaikaisia näitä naamioita, ja yksi niistä naamioita on 4, ja yksi niistä on semmonen, että se tekee osasta platformeja tai laatikoita läpinäkyviä, ja osasta sitten semmosia, että ne niin kuin popsataan siihen, se voi rikkoa jotain hyppiä niiden päälle. Se nyt on sinänsä ihan jees. Vaikka viimeisissä kentissä, kun miten sitä piti käyttää, niin huomasin kyllä itse, niin että mun piti periaatteessa käyttää pelissä ainakin silloin vielä ollut exploitti, eli vähän niin kuin seistä semmoisten tappavien laaserien reunalla, etten kuolisi, koska mun en osannut hahmottaa, miten niin kuin siinä oikeasti olisi pitänyt niitä platformeja vaihella siinä tilanteessa, mutta se on ehkä on me, mutta se on silleen ihan ok. Sitten on semmoinen tornado-spinni, naamio, ja sitä mä vihasin, koska ensinnäkin silloin, kun sä oot siinä tornadona, niin sun on todella vaikea pysyä paikallaan, ja väillä pitää tehdä semmosia tarkkoja lasketuja sillä. Okei, sen voi myös sammuttaa, mutta sitten siinä on just se mun mielestä toinen ongelma siinä, että kun vanhoissa käsissähän, tai just niin kuin Battlefieldissa ja kolmosessa esimerkiksi taas jälleen kerran, niin sä rämpytit nappulaa siinä, että se tapahtuu se tornadospinni. Tässä jos vaan painat nappeja, se spinni käynnistyy, ja sekin on just niin epäintuitiivisen tuntusta, kun sä oot tottunut siihen vanhaan. Puhumattakaan sitten siitä, jos sun mun pitää niinku sammutella sitä tornadoa, käyttää sitä ja tehdä hyppyjä siinä sen lennon aikana, mikä oli ainakin jossakin viimeisessä kentissä mulle aivan yhtä helvettiä. Mä en yhtään nauttinut mut siitä loppujen lopuksi. Ja sitten tässä periaatteessa avautuu kyllä semmonen vähän niinku tornadospinni juttu tai semmonen, niinku, että kun pääsi pelin läpi, niin se sieltä saa sitten semmoset boostikengät niinku vanhoissa peleissä. Niin saat semmoset, että sun pitää 3 kertaa tietyssä rytmissä painaa spinnausnappia, että Cash saa vauhtiboostia. Ja se on vähän niinku silleen, että miksi? Time trialit on ihan muutenkin tarpeeksi vaikeita, ja sitten vielä se, että sun pitäisi miettiä tommosia ajoitusjuttuja, ei näin. Sitten kolmas maski on semmoinen, että se pysäyttää, tai ei pysäytä, vaan hidastaa vaan lyhyeksi aikaa. Se oli itse asiassa ihan näppärä, ihan okei. Okay. Sitten tämä viimeinen gravitaatiomaski. Siinä se oli ok, kunnes tuli tuo Cortex Castle, joka taisi olla vika tai ainakin yksi viimeisiä kenttiä. Koska siinä niin kun siellä kentän ylä- ja alalaidassa on instakill laser eri tämmöiset trapit. Ja koska se gravitaation vaihtumisessa on kuitenkin momentumi, kun enemmän sä putoat ylös tai alas gravitaation mukana, niin sitä enemmän Crash vielä jatkaa matkaa, kun sä vaihdat sen gravitaation. Ja sitten kun Crash siinä tuppaa menemään vielä siinä niin kun siihen momentum mukaan ruudun ulkopuolelle, että sun pitäisi siellä niin kun vaihtaa se gravitaatio, vaikka et vielä näe, että missä kohtaa sä oot osumassa niihin instakin lasereihin, niin kiva siinä yrittää sen kanssa säädellä. Mulla jäi sen takia siitä gravitaatiolaskista aivan helvetin huonomma, kun suhun mä vihasin myös sitäkin. Ja sitten niin kuin kenttäsuunnittelun puolesta tässä pelissä on myös ongelma. Nimittäin alun kun jälkeen näistä tämän pelin kentistä tulee aivan helvetin paljon liian pitkiä. Siis aivan liian pitkiä. Ja ne on niin, paitsi että ne alkaa puuroutumaan toisiaan, niissä ei ole kauheasti niin kuin mun mieleen jääviä segmenttejä niin kuin vanhoissa lyhyemmissä Cash-kentissä. Niin sitten kun niistä pitäisi vielä jotain time trialita tai tämmösiä niin läpipeluita ilman, että kuulet kertaakaan ja kerät kaikki laatikot, että saat ne insane tokenit. Hell no, sano minä. Ei missään tapauksessa. Onko se siis hyi saamari. Sitten vielä niin nämä pelattavat lisäamot, koska tässä on tosiaan pelataan Cashilla tai Kokolla, jotka on aika lailla identtisiä. Mutta sitten on nämä tämmöiset guest-haamot, eli vaihtoisista universista olevat Tamna, eli Crashin tää tyttöystävä, Dingodile ja Cortex. Ja Tamna nyt on muuten silleen jees, vaikka sen seinähyppy on välillä vähän kummallinen, ja sitten se sen grappling hookki. Niin sillä kun yrität välillä saada noita kaukana olevia laatikolta osuttua, niin se, että siinä ei ole mitään kunnon targettia, ja se sen niin kuin etäisyys tuntuu olevan vähän hän niin kuin, kun liiankin pikkutarkka, niin tekee siitä aika
ärsyttävää. Dingon Dailla oikeastaan ei muuta ongelmaa ole kuin semmoinen yleinen laatikoihin liittyvä ongelma, mihin menen kohta tässä. Sitten Cortexilla taas. Noi, pojan mä olisin halunnut nauttia Cortexilla palaamisesta, mutta ei. Cortexilla on sen periaatteessa niin kuin sen pyssylampuminen, jolla se pystyy muuttaa vihollisia platformeiksi, joko pomppiviksi tai tavallisiksi, tai myös sitten sellaisiksi läpinäkyviksi pilviksi. Ja sitten se pystyy myös syöksymään hän ilmassa päin, suorana eteenpäin. Ja näissä molemmissa on mun mielestäni ongelmia. Esimerkiksi tämä laserase. Sillä ei pysty tappaa vihollisia, se vaan muuttuu platformeiksi, sitten myöhemmin, jos ammut niitä tarpeeksi, niin takaisin vihollisiksi. Ja mulle tuntuu olevan paljon sellaisia tilanteita, että mä yritin ampua yhden vihollisen niin platformiksi, että tässä mä voisin ampua toisen vihollisen. Mutta jos mä osun vahingon siihen toiseen, se muuttuukin takaisin, niin sitten tilanne on entistä pahemmin. Tai sitten joskus mä olen jossain nurkassa ja olen muuttanut vihollisen platformiksi tuohon mun eteen, ja sitten oli se, että ei kun hitta, mä tarvitsen sen bouncy platformiksi, jotta se lähtee liikkumaan, mun pitää muuttaa se takaisin viholliseksi, ja sitten kun mä muutan sen viholliseksi, niin se tappaa hamut. Ja muutenkin tässä Cortexin pystyssä, kun siinä ei ole minkäänlaista targetingia, niin etenkin Cortexin viimeinen tää sektio, missä semmosia nopeasti liikkuvia platformeja sivuttajille, niin kun sun se päädäshi ylti niin just josta vaan tarkalla ajatuksessa, koska se dashi on niin hidas ja ne oli niin nopeita. Sitten siellä lopussa otti vielä kaksi supertarkkaa vihollista laaserinsa kanssa. Niin jos et sinne sattunut pääsemään sääli ukaukan kanssa, siis akuakun, anteeksi, niin ei ollut melkein mitään mahdollisuuksia päästä, koska sillä aseella on helvetin vaikea tähätä noissa 3D-ympäristöissä, kun ei ole minkäänlaista tähtä tai targetin mahdollisuutta niin kuin mitään. Ja sitten tosiaan vielä niin kuin sekin, mikä tähän kentäsuunnan ongelma oli, on tosiaan se, että akukreittejä on aivan uskomattoman vähän. Viimeisissäkin entisä mä en tainnut löytää niitä yhtäkään. Ainoa keino, millä mä sain akuakkoja, oli se, kun mä aloin saamaan niitä säälikuolemista. Ja se tuntui todella ärsyttävältä ja todella nöyryttävältä. Ja ei se ole se tapa, millä näitä kenttiä tässä tasapainottaa. Jos on hankalia kohtia tai pitkiä kenttiä, niin kyllä niihin pitäisi mahtua muutama akukreitti. Mutta nyt tuntuu olevan vielä harvinaisempia kuin vesi Saharassa. Miksi näin? Miksi ihmeessä? Niin kun jossakin Ivanossa kaiskentissä, niin kun myöhemmissäkin kentissä oli niin rakennettu ihan semmosia kohtia, että päästiin niin riehumaan sen voittamattomuuden kanssa, mutta tässä ei semmosesta ole tietoakaan. Mutta sitten se naula tämän pelin arkkuun, nimittäin niin tämän pelin gemisysteemi. Aikaisemmissa peleissä sä olet saanut gemin, jos olet kerännyt kaikki niin laatikot kentästä, ne on toisinaan sitten ollut myös semmosia piilotettuja gamegameja tai jotain gamegameja, mitä on saanut jollain erikoistempuilla, kuten vaikka kakkosen ekassa kentässä se gemi, minkä sä saat, jos sä et riko yhtäkään laatikkoa. Tässä ollaan menty vähän toisella suuntaan gemien kanssa. Jokaisesta kentästä on nimittäin saatavissa 6 gemiä. 3, kun keräät ensin 40, sitten 60, sitten 20% vumpahedelmistä, 1 niistä perinteisistä laatikoista, 1 kun pääset kentän läpi kuolemat tai enempää kuin 3 kertaa, ja sitten on vielä heillä piilotettu gemi. Ja piilotetut gemit, no silleen jees, no joskus on tosi kryptisessä paikassa, joskus taas niin naurettavan helposti näkyvillä, että se on vähän niin kuin, että yritettikö te ees, mutta missä ei sinänsä ole mitään vikaa. Nää Deathyut gemit taas, no menettelee, jos nyt oikeasti sitten vaan näitä kenttiä alkaa vääntämään, mutta sitten tosiaan niin nämä loppupuolella olevat niin sairaaloisen pitkät kentät ei siitä tee yhtään helppoa. Ei nyt ehkä pitäisikään, mutta ne on vähän niin semmosia, että niin kuin en välitä, mutta ovat nyt siellä. Niin ja tavallaan oikeastaan näihin liittyen näissä kentissä on myös semmosia flashback-teippejä, jotka on vähän niin kuin näitä vanhoja Death Route-otteja, paitsi että niistä avataan sitten tämmösiä ekstra leveleitä, mitkä on sitten super hankalia tämmösiä tasolokakenttiä, jotka voi olla vähän niin kuin näitä vanhoja Crashin niin kuin koulutuskenttiä, kun Crash, tai kun Cortex yritti tehdä Crashista niin tätä niiden sen mutanttieläinarmeijan komentajaa. Sinänsä hauska idea, mutta nekin oli vähän semmoisia itselle, että näin pitkiä kenttiä melkein loppuun asti kuolematta, kun ne saattaa olla siellä melkein ihan lopussa, niin kuin juu ei, en todellakaan rupee. Sitten nämä Wumpa-gemit taas, niin no, jos sä nyt yhtään yrität keräillä, niin sä suurin piirtein saat ne melkein en automaattisesti, vaikka jos vaan kerää tai rikot kerää niin kaikki mahdolliset mumpahedelmät, mitä tuossa niin matkan varrella sulle tulee. Mutta sitten tosiaan se boksigemi. Se boksigemi kärsii yhdestä asiasta. Nimittäin tuntuu siltä, että melkein jokaisen kenttään tässä pelissä otettiin mallia Cold Hard Crashista Crash 2. Ja mikäli ette tiedä, niin Cold Hard Crash on siis tämmönen kenttä Crash 2, joka on suullisen kuuluisa siitä, että siinä on bonuskentässä ylhäällä lähestulkoon
ulkoon pelaajan näkymättömissä yksi piilotettu laatikko. Ja siinä kentässä on muutenkin niin vanhojen käsien mittapuulla todella paljon laatikoita, muistakin 125. Ja kun pääsit läpi niin kentän ja yksi laatikko puuttui, ihmettelin, missä helvetissä se on, sitten lopulta tajut, että ei hitto, se on tuolla ylhäällä, mistä se pitää kikkailemalla saada, niin on vähän niinku että no kiitti vaan tästäkin. Ja ilmeisesti tosiaan tämän pelin kehittäjän mukaan se on paras käskettä ikinä, koska tuntuu, että joka helvetin kentässä tässä pelissä on piilotettuja tommosia bullshit-laatikoita. Joko ne on jossain niin hemmetikoptisessa salapai aikassa, mikä ei tulisi heti mieltä, mitä on vaikea huomata. Just silleen niin kuin ruudun yläpuolella muiden laatikoiden päällä piilossa. Esimerkiksi mun käsissä on semmosia niin kuin vaikka semmosia nuolilaatikoita, missä sun pitää hyppiä ja rikkoa muita laatikoita. Ja sun pitää hyvin todennäköisesti niin kuin siltä nuolilaatikoita hyppiä niiden laatikoiden päälle ja sit sieltä yläpuolelta napata vielä joku laatikko. Tai sitten on sellaisia laatikoita, jotka sulautuu tonne ne taustaan niin hyvin, että niitä on lähestulkoon mahdoton huomata. Ja joka ikisessä kentässä, niinku Crashissa pitäisi olla semmosia niin kenttiä, joissa pystyt vaan juoksemaan läpi, jos sä rikot kaikki laatikot, sit sä saat helpon gemin niinku noin. Tietysti pitää olla tai saa olla myös semmosia kenttiä, mitkä vaatii vähän kikkailla, vaikka Death Routeen menemistä tai just jonkun mun salapaikan löytämistä tai vähän haastavampaa loikintaa. Mutta ei joka kentässä pidä olla piilotettuja laatikkoita. Ja vielä kun joka ikisessä kentässä on saatanasti paljon enemmän laatikoita kuin melkein yhdessäkään Crash-kentässä normaalisti vanhoissa kentissä. Esimerkiksi Dingo Dialin, niin joissain kentissä on monta sataa laatikkoa, kun vanhoissa Crash-kentissä jos ylitti 100, niin se oli jo harvinaista. Että tää menee todella overworldiksi, tekee sitä aivan helvetin työ tällaista saada näitä boksigemejä. Ja se johti mulla lopulta siihen, että mä halusin näyttää pelille niin isoa keskaria kuin vaan pystyin. Ja se tarkoitti sitä, että mä menin viimeisen kentän läpi sillä tavalla, että mä yritin saada mahdollisimman vähän kemeä. Mä tahallani jätin rikkomatta laatikoita, mä tahallani jätin käymättä vumpahelmiä. Jos mä pääsin kentän läpi ilman, että on yhtäkään gemiä, niin se oli mun mielestä paljon parempi kuin se, että mä olin saanut jonkun mun yhden gemin. Koska siis oikeesti, jos mä yritin yhtään sillä mun vanhalla mentaliteetillä mennä, että haluaisin rikkoa kaikki laatikot. Mä olisin joutunut hajottamaan mielenterveyteen yrittäen en etsiä näitä piilotettuja bullshit-laatikoita joka kentästä. Ja fuck that! Samasta syystä myös jäi niin myöhemmät Ensane-kentät teemättä, koska tässä on tosiaan semmosia Ensane-varianttikenttiä joka kentästä, missä missä on joku tämmönen värigimmikki tai joku vastaava tällainen, ja niistäkin on nämä omat gemiinsä kerättävissä. Mutta loppupuolella meni vaan nämä peruskentät läpi ja bossin läpi, ja sitten kun se oli hoidettu, niin sitten ajattelin, että nyt en tähän kyllä koske enää ikinä, tai ainakaan hyvin pitkään aikaan. Tästä jäi valitettavan huono maku suuhun, ja jopa siinä määrin, että Wrath of Cortex, jota olen aikaisemmin pidänyt lähinnä keskivertona, niin mä ajattelin, että sen löytäminen 100% on paljon parempi ajatus, kun yrittää pelata tätä peliä yhtään enempää. Ja palattuani Crash Wrath of Cortexiin tämän jälkeen, arvostus Wrath of Cortexia vastaan nousi kyllä huomattavasti. Se on oikea Crash 4, niin kuin japanilaisessa nimeämisessä aikanaan nimettiin. Ja tämän voisi mieluummin unohtaa. Niin kuin Jesus. Jesus saatana. No, sitten vielä viimeinen peli, joka oli mullekaan vähän ristiriitainen kokemus, sentään positiivisempi kuin Crash 4 ikinä oli, eli Xenoblade Chronicles 2. Xenoblade Chronicles 2 on nimestään huomattavasti oikeastaan kolmas Xenoblade-sarjan peli, koska meillä oli myös Xenoblade X Wii Ulla. Ja mun historiani Xenoblade Chronicles-sarjan kanssa on, että mulla on nykyään omituksessani myös 3, jota en ole vielä pelannut. Olen kyllä siitä hyvin kiinnostunut ja vähän niin kuin varsinkin sen tästä lisä DLC:stä, kun kulma yhdistää näiden edellistenkin pelien sankarit mukaan siihen tarinaan. Koska huolimatta siitä, että se ei ehkä ole ilmiselvää, niin nämä pelit tapahtuu, tai jotenkin ykkönen ja kakkonen, missä tapahtuu samaan aikaan. X sitten on ihan oma juttu se ilmeisesti. Mutta niin, ekat Xenoblade Chronicles aikanaan Wiillä. Vaikka pienien vaikeuksien myötä hommasin sen, muuten siinä aikana ostin sen Briteistä, koska Suomesta sitä ei silloin enää löytynyt, kun mä sen olisin halunnut. Ja sitten en pelasin sitä, rakastin sitä, no loppu ehkä vähän lässähteli ja vaati ehkä vähän grindausta, ja sitten nämä niinku hahmojen väliset suhdekeskustelut vaati, tuntui, että niihin ei päässyt ikinä osallistumaan, kun vaikka kuinka veti paitteja ja yritti saada näiden hahmojen sitä affinityä kasvatettua, niin se ei vaan noussut tarpeeksi, en tiedä sitten mitä tein, ei väärin, mutta
Siinä oli kuitenkin vireensä, mutta se oli kuitenkin hieno peli. Se on Rekolikes X taas. No se oli hieno niin kauan, kunnes edes päätyi ihan loppuun. Paitsi että hän loppuun saa viimeisen bossfightin jälkeen tuli vähän niinku pus, mistä vielä extra bossfightti, semmosia ihme ötököi, joita tuli yhtäkkiä semmonen iso valtava lauma. Ne oli vielä korkeammalla levelillä kuin se vika bossi, ja ne rekkas mulla lattia, ja mä olin ihan niinku jo silleen, että älä nyt helvetissä sano, että mun pitää luoda vanha save ja tulla ajaa grinnata ja tulla tappaa toi bossi vielä uudestaan. Mut sitten se onneksi meni jollain asti siellä tuurilla läpi. Mutta sitten pelin tarina heitti kunnon läpsäytyksen poskelle, kun koko tarinanhan oli etsitty semmoista life bodya, missä niinku näiden ihmisten periaatteessa nämä niinku oikeat ruumiit oli. No sitten kun se olisi pitänyt löytyä, sitä ei näkynytkään missään. Ja peli jättää vähän iso kysymyksen ilmaan, että no mitä sille nyt sitten oikein tapahtui, miksi me ollaan kaikki vielä hengissä, miksi me ei olla kuoltu, vaikka sitä ei ole täällä. Ja sitten mä luin, että ilmeisesti se niinku niin jos sä pelaat tiettyjä sivutehtäviä, niin sitten se homma seitetään. Ja se oli vähän niinku, että no just joo, kiitti vaan, miksei toi voinut kuulla tuohon perustarinaan. No, mutta vanhoin muiden pelien räntäyksestä takaisin tähän itse peliin. Tässä pelissä on tosiaan vähän semmonen ristiriitainen jako on mulle, mitä tulee tän maailmaan ja hahmoihin ja tarinaan, että maailma ja sitten tämä niinku tarina ylipäätänsä meni just monelta osin vähän niinku semmoinen, että lensi niinku pään yli. Esimerkiksi niin nämä tämän pelin niin termi työssä vaiheessa oli mulle hyvin sekavia, kuten mikä on driver, mikä on blade, mikä on flesh eateri. Ja as far as I remember, niin driverit on siis niinku tämmösiä tyyppejä, jotka pystyy tämmöisistä core-kristalleista kutsumaan näitä bladeja, jotka on tämmösiä periaatteessa eläviä olentoja, mutta ne kuitenkaan niinku, ne ei vanhene ja ne ei varsinaisesti voi kuolla, ja sitten ne heiluttaa jotain tämmöstä asetta, mitä sitten se driveri voi käyttää, ja näiden bladeja pitää siellä lähellä, että ne sitten voi antaa tälle driverille voimaa sen aseen käyttöön, ja sitten se mahdollistaa tämmösiä erikoishyökkäyksiä. Se on siinä ihan taistelussakin näkyy, ne bladeit siellä seisomassa sen driverinsa takana, kun ne heiluttaa näitä aseita. Mutta mulle jäi kyllä semmoinen epäselväksi, että kun nämä bladeitkin selvästi pystyy käyttämään niitä niiden omia aseita, ja kun ne on käytännössä tuhoutumattomia, miksei driverit itse asiassa niitä takana, ja ne ole siellä etulinjassa taistelmassa, jos ne on tuhoutumattomia lähestulkoon. Poikkeuksiakin tosi löytyy, esimerkiksi tämän pelin päähenkilö Rex ja toi hänen se bladeinsä Pyra, joka on nimesi näitä alkuperäisiä niin kuin bladeja, en muista sitä termiä enää, mutta heistä hänestä ja tästä pelin yöstä paikasta oli niin kuin kopioitu tämä systeemi ja tehty nämä muut bladeit, että ne on niin kuin erityisiä. Ja niiden yhteys muodostuu sellaisessa erityisesti, koska Pyra antaa niin kuin osan elinvoimastaan vähän niin kuin Rexille, kun se meinaa kuolla, ja sitten sen jälkeen niin kuin ne sitten tuntee toinen toisessa kivun. Että se on niinku semmonen poikatapa, mutta normaalisti niinku jos blade saa osumaan, niin se ei tunnu kenelläkään niinku ilmeisesti missään. Että miksei bladeit sitten vaan taistelee ja anna driverin olla taka-asialla, en niinku sitä oikein ymmärtänyt. Ja flesh eater taas esimerkiksi tarkoittaa bladeia, joka ilmeisesti, mä en tiedä sen pitääkö sen olla just sen oman driverin, jota sen pitää syödä, vai niinku joku, kelpaako joku kuka muu tahansa elollinen tämmönen olento. Että jos se syö sen niinku lihaa, niin siitä saattaa tulla ihan tavainen kuolema, että se saattaa menettää nämä sen blade-voimat kokonaan. Tai sitten se he voi pysyä muuten en about samana, ei samannäköisenä ja pitää niin kuin voimansa, mutta sitten se kuitenkin alkaa vanheta ja sitä pystyy vahingoittamaan ja se pystyy tappamaan. Että semmosia on esimerkiksi flesh eaterit. Ja esimerkiksi tämän pelin yksi paikse tai useammat paikset, niin on nimenomaan flesh eatereitä ja tolleen. Ja sitten tossa nämä tyypit niin vielä ne asuu tämmöisillä jättäismäisillä titaaneilla, eli elollisella olennoilla. Vähän niin kuin saman tyyppiin kuin siinä ekassakin Xenoblade Chroniclesissa. Mutta näiden titaaneiden nämä näistä kuviot ja se, miten tässä pelin lopussa, niin sitten tulee niin kuin maata jollain tapaa ja niin kuin tämä kaikki, niin ei niin kuin oikein avautunut tämä maailmanrakenne ja nämä systeemit mulle loppujen lopuksi. Ja sitten tosiaan niin kuin nämä sankarit, no Rex itsessään, niin on aika semmoinen perus, mutta anime-protagonisti ei semmoinen niinku tosi sinisilmäinen, kiltti, puhdas sydäminen ja aika naivi ja semmoinen, että jos vaan yrittää tarpeeksi kovaa ja tekee töitä, niin asiat luonnistuu tyyppinen luonne. Sille vähän tylsä. Pyra sitten on paljon mielenkiintoisempi, samoin kuin hänen tämä vähän niinku toinen perusansa Mithra, joka on niinku silleen, että heillä on niinku yhteiset muistot, mutta he ovat kuitenkin persoonaltaan erilaisia. Mithra semmoinen ehkä vähän niin tiukempi ja äkkipikaisempi esimerkiksi kuin mitä se on ihan viattomampi Pyra on. Sitten niin näitä muita hahmoja, mitä mä tässä sankarikaatissa tykkäsin, niin ne oli
tää Nia, semmonen tyttö, joka on ensimmäinen, joka tulee Rexin mukaan, joka itse asiassa myös paljastuu Flesh Eateriksi myöhemmin. Sitten en oli... laittaa sen tyypin nimi tähän ruudulle, mutta ei tämmönen niinku on prinssiksi paljastuu silmälappupäinen tyyppi, jolla oli ilmeisesti ihan hemmetin huono tuuri muun muassa, kun se ensiksi toimi niinku näiden hyvisten niinku vastuksena, tai se niinku tuli välillä niin eteen vähän niinku, että hahaa, nyt minä pysäytän teet, ja sitten sillä tapahtuu aina jotain noloa, kuten se teki joku sen erikoishyökkäyksen ja putosi kielekkeeltä alasta, kun valtava lumipallo lähti sen perään. Ai niin, Zeke oli sen nimi muuten, joo, kyllä. Niin hän oli hauska tyyppi, kun hän sitten lopulta liittyi mukaan. Sitten jotkut sivubladeit, mitä tässä pystyi saamaan, oli ei mielenkiintoisia, kuten semmoinen jäävoimia käyttävä tyttö, jonka tahdolla oli jää, joka oli mukana, joka halusi niin olla tämmöinen, tai siitä niin olla, sen sidequesti niin oli tämmöinen, sillä laitettiin niin muokkaamaan kuuluisaa laulajaa. Sitten oli tämmöinen yksi blade, joka niin kuin oli vakuuttunut siihen, että hän on joku muinaisen kuningas, kuningas oli sellaisena tosi oma hyvä hänen asenne, ja sitten eli oli itän Zeekin niin tää blade, joka on semmoinen vähän niinku elfitytön näköinen, siellä on semmoiset nörttilasit päässä, mikä oli huvittava anolonen ja niinku tälleen, että monista näistä sivubladeista ja niiden niinku näistä omista sivuquesteista mä tykkäsin aika paljon, mutta ihan mulle kaikista tosiaan pääjuoni jätti niin vähän ihmetyksiä, paitsi sen suhteen tosiaan, että mitä kun nämä jotkut asiat oli, niin myös sitten se, että mitä nämä pahikset oikeastaan halusi. Koska tämä pahisjoukko on nimesti suomalaisesti tämmöisestä, niin tämän pelin aikana jo 500 vuotta sitten tuhoutuneesta Torna-nimisestä valtiosta peräisin olevia Flesh Eatereita, jotka haluaa kaiketi kostaa sen niin kuin Tornan tuhon. Mutta sitten se, että miten minä aikoin sen tehdä, niin tuntuu vähän semmoista, että hei hetkinen, että mitä te nyt haluatte tehdä, koska välillä niin kuin ne tuntuu haluavan Pyran hengiltä, välillä sinne on, että ne tarvitsee sitä elävänä. Yhdessä vaiheessa tämä yksi paikista Malos on sanonut, että se on imennyt toi niinku voimansa irti Pyrästä, ja vähän niin kuin otaisi ymmärtää, että Pyrä olisi nyt niinku joku pelkästään eloton kuori, mutta se nousee siitä melkein sitten saman tien. Ja sitten vielähän me tämämpi on tämä Jin, joka on niinku semmonen, että hän vaikuttaisi olevan se pääpaikis, hän niinku yleensä se, joka niinku on vähän niin kuin ilmeisesti The Man with the Planet, suunnittelee nämä kaikki hommat ja vaikuttaa siltä kaikista voimakkaimmalta. Mutta sitten kuitenkin Malos on se viimeinen vastusta, ja hänestä puhutaan siinä niin kuin tuhaina, vaikka Malos niin kuin näyttää siltä, että hän on tyyli joku päähenchmanin niin kuin tämä päämuscle, että hän ei olisi niin kuin missään nimessä se pääpaisi. Ja missään vaiheessa hän ei edes tule mitenkään eri näköiseksi, että hän nyt voisi ottaa vakavammin kuin Jin taas sen, tämä saa semmoisen myöhemmän tämän muodon, että hän on paljon bladeimäisemmän näköinen ja uhkaavamman näköinen, eikä semmoinen perusjampan näköinen, mutta Malos taas, niin ei oikein he vakuuttanut ainakaan mua. Ja sitten Jinissä just tosiaan se, että Jin halusi ilmeisesti kostaa just tämän Tornan tuhon, mutta sitä varten hän olisi pitänyt käydä tämmöisen vähän niin kuin yhden arkkipiispahamon kippu, joka kyllä paljastui pahikseksi jos kohtaa joo, mutta sitten sen niin kuin mun merkitys sille, että se paikassa tuntui hyvin minimaaliselta, että kun se oli niin tämän jonkun ison uskonnon on johtaja, niin luulisi, että siitä olisi niin isot seuraukset, kun se sitten kävi teidän kimppuun, että te listitte sen, mutta ei siitä seuraa oikein mitään. Ja sitten niin lopussa, kun tavataan tämmöinen arkkitehti, joka on ilmeisesti niin kun suunnitellut nämä bladeit, ja ilmeisesti ollut ennen vanhaa joku muinainen tiedemies, joka niin leikki jumalaa, ja sitten siitä syntyi niin tämä maailma, missä me nykyään tässä Xenoblade 2 eletään, niin siitä niin kuin olisi missään nimessä tajunnut, että kun sen se tyyppi on niin kuin sille, että osa sen ruumista on toisessa ulottuvuudessa, joka on ilmeisesti just tämä Xenoblade Chronicles 1 maailma, niin missään vaiheessa en olisi tajunnut sitä, ellei olisi lukenut asiasta. Että niin kuin tarina meni tosiaan ihan yli hilseä, ja vihollisten motivaatiot, viholliset paikset ylipäätänsä oli vähän niin kuin semmosia, että mitä te nyt oikein halusitte, mikä tässä nyt oli pointti, niin kuin mitähä? No, mutta sitten mites pelattavuus itsessään? Pelattavuudeltahan tää on just semmoista niinku JRPG-meininkiä. Ja ei niinku vuoropohjasta, mutta hahmot tekee semmoista niinku automaattista hyökkäystä koko aika. Ja sitten on näitä tämmöisiä erikoiskykyjä, mitä voi käyttää siinä taistelun aikana. Ja taistelun varmaan suurin ongelma on se, että alku tässä pelissä on tosi hankalaa. Et ihan niinku muissakin näissä Xenoblade Chronicles-peleissä, niinku se liikuttaa täällä maailmassa, niin siellä on paljon tämmösiä niinku just villieläimiä, kaikennäköisiä noita tommosia otuksia pyörimässä siellä alueella. Ja osa niistä on semmosia niinku valtavaa kerrostalon kokoisia tommosia, mitä niinku vastaan sulle ei ole mitään asiaa alussa, eikä pitkään aikaankaan. Mutta tuntui niinku siltä, että etenkin tässä kakkosessa,
Kun alussa mä yritin grindata mun hahmolleni ainakin muutaman levelin, niin kun lähdin tuota tarinaa etenemään. Mutta se oli äärimmäisen hankalaa, koska ensinnäkin pikkulevelisiä otuksia oli tosi vaikea löytää. Jos niitä löytyi, niitä oli yleensä usea ampia, ja koska alussa niin ei ole käytössä kuin yksi erikoiskyky, ja sekin vaan latautuu siinä taistelun alussa, että se ei ole heti käytettävissä, niin jos niitä oli yhtään enempää, niitä tuli turpaan. Ja jos niitä sattui olemaan vaan vähän, niin sitten sattui helposti se, että joku valtava monsteri tuli vähän katsomaan, että hei, tuolta tapahtuu jotain, mäpäs menen tonne, että se jostain tuli ja one-shottaa samaan tien. Alun grindaaminen oli helvetin hankalaa. Muutenkin tässä pelissä siellä ensimmäisellä alueella luolla valtavalla apinalla tuntuu jotain mua vastaan, tai sitten sen sitä, niin kuin mun tätä reittiä, mitä se kuljeskeli, ei oltu ihan mietitty loppuun asti, koska mulla oli yksi sidequesti, mitä mä suoritin, ja sitä varten mun piti mennä tietylle alueelle tällä ekalla alueella, mutta se kohta, mihin mun piti mennä, oli tämän apinan liikuntareitillä, ja mä jouduin sen takia useita kertoa juoksemaan karkuun mun sitä apinaa, ennen kuin mä pääsin siihen kohtaan, että se katsiini käynnisty, mikä siinä piti tapahtua. Ja heti sen jälkeenkin se gorilla hyökkäsi heti taas mun kippoon ja mun piti juosta taas karkuun. Muutenkin nämä isot viholliset, niin niiltä on turhan vaikeusta karkuun. Ne seuraa sua niin kuin melkein maailman loppuun asti. Ja todennäköistä on, että kun ne on sun kimpussa, niin sitten siinä, kun sä yrität juosta karkuun, niin kaikki muutkin ilotukset käy sun yhtäkään sun kimppuus, ja sitten sitä jo pois juoksemista tulee entistä hankalampaa. Ja etenkin jos sun pitää mennä johonkin tiettyyn paikkaan, ja siellä lähistöllä nyt sattuu sitten olemaan joku iso monster, joka sut spottaa, niin sitten siitä navigoinnista tulee äärimmäisen ärsyttävää, että joudut juoksemaan pitkiä matkoja väärään suuntaan, ennen kuin voit palata takaisin sille reitille, mihin olit kulkemassa. Ja sitten vielä, kun se ei riitä, että meitä jollekin niin seinän tai vaikka joku kallion harjanteen taakse piilokossa, niin hyökkäykset tulee siitä läpi, ja ihmisessä esti ne on akroneita sun siinä määrin, että ne yrittää seurata sua, vaikka niiden pitäisi tajuta, että ne ei mahdu johonkin luolaan sisään, jos on isoja monstereita, niin ne vaan jatkaa aivan liian aggressiivisesti, ja siitä tulee he helposti todella ärsyttävää. Taistelu muutenkin on alussa tosiaan ihan äärimmäisen hidasta, koska se alkaa vaan sillä, että vedät perusiskua, tai katot kun haavat vetää perusiskua, ja itse et voi tehdä mitään, koska aluksi sulla ei niin ole käytössä kuin se yksi erikoiskyky, ja sekin pitää latautua ensin, mikä on musta ihan järkyttävä ratkaisu, että miksei ne voisi olla käytössä saman tien. Okei, granted, sitten kun sä oot saanut kun hahmoille grindattua tarpeeksi semmosia, mitä liian niiden kehityspisteen nimi nyt olikaan, niin sä pystyt nyt antamaan hahmolle kyvyn, että sillä on käytössä heti taistelun alussa nää sen erikoisyökkäykset, mutta miksei se voisi olla defaulttina? Muutenkin tässä pelissä on ihan liikaa grindattavaa, koska pitää grindata perusexpaa, että leveli eli nousee ja statit parane ja tolleen. Sitten olisi tosiaan niin vielä yhtä expaa, jolla kehitetään tälle, tai annetaan tälle hahmolle erinäisiä kykyjä, kuten vaikka haavusta riippuen lisää strengthia tai lisää manaa tai lisää helaa. Ja sitten jos kaikille yhteisesti tämä, että niillä on heti taas tuon alussa käytettävissä nämä niin tämmöiset pikakanapeissa olevat nämä erikoishyökkäykset. Sitten on erikseen he vielä expaalla kehitetään noita eri asetyyppien näitä mun hyökkäyksiä, koska siis jokaisella playillä, mikä näillä hahmoilla on käytössä, mitä niillä voi olla maksimissaan myöhemmin aina kolme sellaisissa pikavalinnoissa, niin jokaisella niistä, tai ei ihan kaikilla, mutta niillä on useita eri asetyyppejä, ja niin asetyyppien näitä eri hyökkäyksiä, ja sitten voidaan kehittää täällä expalla, ja sitäkin niin kuin kertyy vielä erikseen. Sitten on vielä näiden playien affinity chartit, joita yleensä kehitetään hän ihan vaan semmoisella niin rakentamalla tätä affinityä, mikä tarkoittaa siis sitä, että taistelet sen kanssa, sen playin, mutta sitten siellä on myös semmoisia kohtia, että pitää esimerkiksi vaikka puhua jollekin tietyille olennoille tai tietynlaisille tyypeille, tai mennä tietylle alueelle ja tappaa tietynlaisia vihollisia, ja etenkin nämä niin tietynlaisten vihollisten tappamiset, että oli niin silleen, että mikä in-universe logiikka tai järki tässä on, ja miksei ei voisi tehdä niin, että sä voit merkata tämän niin tavoitteeksi, ja se näyttää sulle vähän niin kuin, että okei, täältä näitä löytyy, koska mä en ainakaan niin näitä valtavilta alueilta olisi jaksanut etsiä jotain tiettyjä vihollisia. Mä katsoin aina guidista, että okei, missä on tämä otus ja minkä näköinen tämä on, koska ei mulla jäänyt mieleen mitkään näiden nimet ja niiden sijainnit, siis aivan älytöntä. Ja taistelusysteemissä on vielä sitten sekin niin kummaltu mun mielestäni, että Xenoverse-kodikaspeleissä perinteisesti, niin sulla ei ole mitään health-itemeitä, että sä oot pelkästään näiden abilityjen varassa, että sä oot parannettu ittees. Ekassa Xenoblade-kodikaspeleissä siinä on järkeä. Sulla on esimerkiksi yksi tämmönen maagihiileri ja yksi teknologiahiileri, joka periaatteessa vähän niin kuin apuu tämmösiä parantavia luoteja suhun. Et siinä on niin kuin ihan järkeä. Xenoblade-kodikaspeleissä X taas sitten, niin sun piti tehdä tietynlaisia hyökkäyksiä, kuten melee- tai range-hyökkäyksiä silloin, kun nää sun tiimikaverit pyysi, ja jotenkin se paransi niitä ja sua,
mikä muun muassa tarkoittaa esimerkiksi sitä, että semmoinen niin kuin mun brownies, eli niin kuin maahan niin kuin makaamaan syökyminen saattoi paran antaa sun liittolaistas. Ja muutenkin mä ihmettelin siinä pelissä, että mitä niin kuin hyötyä siitä liikkeestä edes on, koska siinä pelissään niin kuin nämä hyökkäykset ei niin kuin ole semmoisia, että sä voit niitä action play-tyyppiä väistellä, vaan ne niin kuin toimii semmoisella omalla logiikallaan. Että siitä niin kuin syöksystä ei periaatteessa ole yhtään mitään hyötyä. Että onko se joku niin kuin semmoinen, että sä joku niin kuin silleen, että no nyt mä tarvitsen jotain supporttia, ja sä hyppäät niin kuin turvallis maahan. Se on vähän niin kuin, näytä tyhmältä ja saa siitä niin kuin helan takas. What? Ja tässä pelissä taas sitten, niin tekemällä tietynlaisia hyökkäyksiä, niin näistä niin kuin vihollisista lentelee semmosia helapottuja maahan, mitä sä voit keräillä. Ensinnäkin, mikä logiikka tässäkin niin kuin on, okei, videopeli tietysti kyseessä, että ei ehkä niin kuin pitäisi näistä yrittää saada logiikkaa liian paljon, mutta vähän niin kuin silti kuitenkin, että mistä näitä niin kuin helapulloja oikeasti oikein ilmestyy. Ja sitten se, mikä siitä tekee myös jos älytöntä tästä, on se, että tämä tarkoittaa sitä, että edes niin kuin tämmöiset, että hiilaamiseen tarkoitettavat liikkeet, no muutama semmoinen suoraan parantava liike kyllä löytyy, tai semmoinen superisko, joka on semmoisia, että ne osuu useampaan viholliseen, mitä enemmän ne tekee osumaan, sitä enemmän se palauttaa energiaa. Mutta kaikki nämä tämmöiset, niitä pulloja spoonaavat hyökkäykset, on lähestulkoon hyödyttömiä, jos satuttaisiin taistelemaan lentävää vihollista vastaan niin kuin kallion reunalla. Koska tiedättekö, mitä silloin tapahtuu? Sä isket sitä vihollista, siitä lentää helapottu, ja se tippuu sinne loputtomaan kuiluun. Eli sä et mitenkään voi saada sitä. Muutenkin joistakin taistelusta tulee vaikeita yksinkertaisesti vaan sen takia, että sä saat spoonattua kyllä näitä helapottuja, mutta ne lentelee semmosiin paikkoja, että sä et pysty saamaan niitä. Ja sillä tavalla menetetty taistelu turhauttaa kyllä aivan älyttömästi. Mutta vaikka tämä loppujen lopuksi meni aika paljon tämmöis pienimuotoiseksi valittamiseksi, niin mä olin silti hyvinkin koukussa tähän pelin yhdessä vaiheessa, ja sä viihdyin tämän parissa. Ai niin, mutta yksi asia kylläkin vielä. Mikä oli ehkä kuitenkin loppujen lopuksi se yksi kaikista turhauttavin. Ja mitä tässä pelissä on semmosia field skillejä. Että kentässä, täällä niin kuin, näissä kentissä tai niin kuin paikoissa, missä kuulet, saattaa olla vaikka joku venttili, mitä sun pitäisi pystyä vääntämään, mutta siihen tarvitaan tietty määrä niin kuin, noita supervoimaa esimerkiksi. Tai sitten on niin kuin semmosia kohtia maassa, missä sä voit etsiä vaikka kasveja tai sitten vedestä kalooja. Tai sitten sun pitää niin kuin analysoida jotain juttua maassa tai muista kalliota tai vaikka jutella noille noponeille ja siihen valitaan tietty määrä nopon on wisdomia tai sitten sun pitää tehdä sähköllä tai siihen valitaan electric pastoria, niin kuin tyyli tämmöisiä juttuja. Ja yleensä ne on semmosia, tai helpostikin ne on sellaisia, että ne vaatii niin kuin useammankin bladein näitä erikoiskyjä. Sun pitää olla myös vaikka joku level, sanotaan vaikka level 4 electricity masteri, ja sulla todennäköisesti ei tarvi olla useampikin Blade, jolla on tämä sähkökyky, että se niin kuin kun tämä vaatimus saadaan täyteen. Jos se ei täyty, niin mitään ei tapahdu. Mikä tässä tekee turhauttavaa on se, että mä halusin ainakin tässä pelissä pelata niin kuin mun ryhmässäni semmoisilla Bladeilla, jotka olisivat tämmöisiä niin kuin persoonallisia, että ne on semmoisia niin kuin vaan geneerisiä Bladeja, mitä tässä välillä tulee, mitkä nyt on vaan semmoisia niin kuin todella plainin näköisiä, niille oma tätä persoonaa taustatarinaa, mitä voi selvittää näistä sidequesteistä. Ja mä pelasin vaan näillä personalisoiduilla bladeilla. Ja sitten kun just tuli välillä tämmösiä field skill kohtia, missä vaadittiin vaikka enemmän jotain fire masteria tai electric masteria kuin mitä mun ryhmässä ei tällä hetkellä oli, mun piti jotain roskabladeja vaihdella sinne niiden tilalle, jotta mä olisin voinut saada sen enää sen niin kuin tarpeeksi korkealle. Et miksi ei olisi voinut mieluummin olla niin, että peli voisi tunnistaa, että joo, sulla on tuolla passiivisessa rosterissa semmonen kokoonpano tyyppejä, että sä saat tämän kyllä läpi, jos vaihan ne sinne sun aktiiviseen rosteriin. Se olisi niin kuin vähentää tätä mikromanagerointia ja säätämisen tarvetta aivan älyttömästi ja tehnyt siitä huomattavasti mielenkiintoisempaa tai huomattavasti siis mielekkäämpää, nopeampaa. Mutta takaisin niin jo äsken antamaani last statementtiin. Eli huomatta sitä, että tässä oli turhauttavia seikkoja. Mä silti viihdyin tämän pelin paitsi hyvinkin paljon. Ja kunhan eräs toinen Switchillä ja tällä kertaa peli on mennyt läpi, niin palaan illalla Xenobladein maailmaan tuohon kolmoseen. Ja odotan ehkä tosiaan niitä vielä sitä kolmosen lisäriä, joka ilmeisesti vähän niinku sitoisi yhteen kaikki näiden Chronicles-pelien tarinat. Ja olisi niinku tämmönen Chronicles-pelien pysäkki. Että jos semmonen niinku kun ylellinen grindaaminen ja vähän hankala alku ei pelota, niin kyllä Xenoblade Chronicles 2 kannattaa. Mutta ehdottomasti ennen tätä kannattaa pelata se ykkönen, koska siitä saa enemmän kuvaa
siitä, että mahtaako tämän tyyppiset pelit ylipäänsä maistua. Ja on se ylipäänsäkin laadultansakin parempi, ainakin jos näin niin kuin minulta kysytään. Tarina pysyy ehkä vähän helpommin ymmärrettävänä, samoin kuin maailma. Ja kaikenlaisia tämmöisiä pikkuturhautumisia on kyllä vähän, mutta ei mun mielestäni niin paljon. Näin. Tässä oli pitkästä aikaa yllättävänkin pitkäksi ja vaivalloiseksi, ainakin näin niin minun osaltani vähän niin venynyt nyt video. Vähän aikaa sitten läpipelatuista peleistä. Toivottavasti asiat tykkäsitte. Toivottavasti jaksan ja tulen ehkä tämmöisessä jatkossa tekemään enemmänkin. Oli tässä ihan mukava palata taas kameran ja toivottavasti muistan tämän tunteen ja palaan vähän niin tähän videotuotantoon, etenkin nyt kun mulla ei ole ollut noita Noah-kirjaimista tehdä videota. Mutta tämä oli nyt tässä ja ensi kertaa.